Sehän on aika monipiippunen juttu ollut, että mun tietääkseni eduskunta aikoinaan pyysi asiantuntijalausuntoja, ja kuin ollakaan, ne siinä ohimennessä sitten unohtivat tarkistella niitä asiantuntijalausuntoja ja tekivät vaan väkisin runnoivat asioita eteenpäin. Mun mielestä se on täynnä laittomuuksia, erittäin huonosti tehty. Ja sitten kun sä runnoit sitä asiaa eteenpäin siinä kissahiirileikillä keskenäänsä, niin unohtivat nämä jutut ja fiasko.